Lämpimästi tervetuloa sunnuntai-luennolle. Ja tänään meillä on todella mielenkiintoinen aihe, pikaonnellisuus. Katsotaan mielenkiinnolla, itsekin odotan, että miten ihmeessä pikaonnellisuus liittyy meditaatioon. Se kuulostaa hyvin mielenkiintoiselta yhtälöltä. Tänään meillä on puhumassa aiheesta Gitte Huldén. Ja hän on tällainen urbaani joogi, opiskellut ja meditoinut jo yli 20 vuotta ja Suomen kansallinen koordinoija. Joten todella paljon kokemusta löytyy tästä aiheesta ja Giten tuntien niin tiedän, että tämä onnellisuus on hänelle semmoinen vähän niin kuin spesialiteetti. Eli katsotaan, mitä onnellisuudesta saadaan tänään irti. Eli tervetuloa, Gitte. Kiitoksia, Ella. Ja sen verran tästä onnellisuudesta tähän alkuun vielä, että mehän ollaan maailman onnellisin maa. YK:n tutkimuksen mukaan jo 3. kertaa peräkkäin. Ja kaikki Pohjoismaat itse asiassa mahtui sinne 7 parhaan joukkoon. Ja voisin kertoa täältä, että mitä nämä tutkimuksen kriteerit oikein oli. Eli tutkittiin sitä, että mikä on ihmisten oma onnellisuuskokemus. Ja siihen liittyy myös maan bruttokansantuote, eliniän odote, ystävyyssuhteet, hyväntekeväisyyteen käytettävät rahat ja hallinnon korruptoitumattomuus. Sekä vapaus päättää omista asioista. Eli tällaiset oli siellä onnellisuuskriteereissä, niin eiköhän me olla vähän kaikki spesialisteja tässä onnellisuudessa, kun kerran tämmöisiä mantteleita saadaan vuosi toisensa jälkeen, vai mites haluaisit kommentoida tätä tulosta? Maailman onnellisin maa, niin mietin sitä, osataanko me suomalaiset kumminkin arvostaa sitä, että verrattuna moneen muuhun maahan, sitä mitä luettelit, niin välttämättä nuo asiat ei ole ihan kunnossa. Mut siellä oli yksi kiva, joka oli se hyvän tekeväisyyteen oleva raha. Tänään puhutaan nimenomaan hyvän tekeväisyydestä. Ahaa. No nyt vähän tämä salaisuuden verho alkaa raottua. Eli onko siis pikaonnellisuudella ja hyvän tekeväisyydellä jotakin yhteyttä? On. No haluaisitko vähän avata heti sitä? Pikaonnellisuus tai välitön onnellisuus, niin tämä aihe kiinnostaa sen takia, että on asioita, jotka tuovat meille välittömästi onnellisuutta. Ja sitten on tietenkin asioita, että me voidaan pitkään puurtaa niiden kanssa ja kesämökki tulee valmiiksi 10 vuoden projektilla ja sitten me ollaan iloisia sen kanssa. Tai joku, mikä vaan opiskellaan. Niin mikä tuo meille välitöntä onnellisuutta? Aivan niin kuin pikakahvi. Se on heti käytettävissä, se on vaivatonta. Niin nyt tutustaan tällaiseen onnellisuuteen, joka on aitoa onnellisuutta. Itse asiassa se ei ihan noihin kriteereihin sovi. Ja mietin, että tuli semmoinenkin mieleen, mä en tiedä onko mä oikeassa, mutta suomalaisethan ei kauheasti valita. Kotona kyllä murmuttavat, mutta muutenhan ei valiteta kauheasti. Jos Amerikassa heitetään heti tomaateilla presidenttiä, niin täällä ei tehdä niin. Niin ehkä tuossa, kun ihmiset on itse arvioinut sitä omaa onnellisuutta, niin sieltä näkyy myös se semmoinen nöyryys, että ei kaikesta pidä valittaa. Niin siinäkin varmaan, sen takia mekin varmaan ollaan onnellinen kanssa. Mitä mieltä olet? No joo, kyllä sillä on varmasti tekemistä sen kanssa. Että, ja mietin, että totta kai tässä tutkimuksessa pitkälti niin kuin onnellisuutta yleensä mitataan näiden ulkoisten asioiden suhteen. Ja onpa sitä tehty sellaisiakin tutkimuksia, että ollaan huomattu, että silloin kun on se tietty taloudellinen tilanne niin kuin tietyn kriteerin yläpuolella, niin sen jälkeen se ei enää korreloi
sen onnellisuuden kanssa. Että kylläpä tästä löytyy tällaisiakin, niin senpä takia olisikin kiva kuullakin te sulta, että koska nämä oli hyvin pitkälle tämmöisiä ulkoisia asioita, mutta täällä meditaatiokoulussahan me mietitään vähän eri lailla siitä onnellisuudesta, niin haluaisitko siitä kommentoida jotakin? Joo, nimenomaan. Ja jotta me ymmärretään, mikä on olemassa aito onnellisuus ja sitten on olemassa sellainen onnellisuus, joka on lyhytaikainen, niin tämä pikaonnellisuus ehkä kuuluu myös tähän aitoon onnellisuuteen, joka tuo myös pitkäaikaista onnellisuutta. Ja voidaan, itse ajattelen, että me voidaan karkeasti lajitella niin, että onnellisuus, joka tulee ulkoa päin, tai onnellisuus sisältä päin. Ja mistä me tunnistetaan, kun meillä on onnellisuuden tunne, että mistä, kumpi onnellisuus meillä on? Ja ne onnellisuuden asiat, jotka tulee meiltä sisältä päin, niin ne on niitä aitoja onnellisuuden lähteitä. Ja sitten taas ne onnellisuuden asiat, jotka tulee ulkoa päin, niin ne tuo onnellisuutta väliaikaisesti, mutta saattaa tuoda myös surua hetken päästä. Sitten me ihmetellään, että mä oon saanut kaikkea, mitä mä oon halunnut, miksi mä en ole onnellinen. Mä oon tehnyt kaikki nämä maailman ympärysmatkat, kaikki, mutta mihin se katosi? Joo, siellä oli hetken onnellisuutta, mulla oli niitä unelmia, että sit kun mä menen purjehtimaan Atlantin yli, niin mä muutun. Se on sama nainen, joka palaa takaisin, sillä oli yksi kokemus enemmän ja se monesti voi tuoda pettymyksen, kun se ei muuttanutkaan. Mutta nyt meditaatio auttaa meitä löytämään meidän sisimmän olemuksen, joka on jo se onnellisuus. Mutta kuinka me löydetään tämä meidän sisäinen onnellisuus, niin tämä, jotta se vähän olisi helpompi ymmärtää, niin itse tykkään näistä patsaista, deiti, jumalatar ja jumala patsaita, mitä löytyy Intiasta. Ja ne on jotain tämmöisiä yleviä, ihania hahmoja. Nyt täällä ei palvota mitään patsaita, mutta se symboli, mitä se symbolisoi. Ja deitillä on aina kädet avoinna näin. Ja paholaiset sitten kuvataan niin, että niillä on kädet nyrkissä. Ne puristaa. Niin tämä on nyt se symboli, mitä me tutustutaan, mihin me tutustutaan, niin silloin kun me annetaan, niin se on todellista. Se on todellinen sielun luonne ja silloin tulee ne meidän onnellisuus siitä, että me annetaan. Ja kun taas me otetaan, me saadaan siitä myös onnellisuutta, mutta se itse asiassa on vain väliaikaista. Kun puhuin siitä pikaonnellisuudesta, niin tarkoitan sitä, että se tuo välittömästi hedelmän ja sitten pitkältä aikaväliltä myös se on oikea onnellisuus, ei sellainen, joka katoaa. Koska kun me otetaan onnellisuutta, otetaan esimerkiksi siitä, että on ihana ilma, täällä Suomessa aurinko paistaa, ihanaa, sitten joku sanoo, että on liian kuuma, se ei ollutkaan nyt niin ihanaa, tai hetken päästä on pimeetä, mutta jos mä oon onnellinen siitä, että aurinko paistaa, niin se on väliaikaista, sit kun on pimeetä, niin mä en ole enää onnellinen. Tai mä oon onnellinen siitä, että on lämmintä, ja jopa sen ajan, kun on lämmintä, mä mietin, että ihanaa, että on lämmintä, mutta tää loppuu kohta. Nyt pitää nauttia kaikesta. Niin se on semmoinen vähän epävakaa onnellisuuden lähde. Ja mitäs muuta ulkoa päin? Ihmissuhteet. Ihmissuhteet, totta kai me nautitaan ihmissuhteista. Isä, äiti, lapsi, hyvä ystävä, hyvä kollega. Ne on kivoja. Mutta jos mä odotan muilta, että heidän täytyy olla tällaisia, niin sit mä voin olla onnellinen. Ella on aina ihanan energinen ja keksii kaikkea uutta. Ja sitten kun on semmoinen lepopäivä, niin mä mietin, että voi Ella, miksi et sä ole energinen? Niin ehkä tämmöinen energia, että mä oon tyytymätön sit, kun sä et ole sellainen niin kuin minä haluan, niin se ei ole välttämättä kauhean hyvä. Mutta jos mä oon tyytyväinen siihen, että sä saat olla sellainen kuin olet, mutta se mitä nyt mä en odota sinulta, mä en ota sinulta, mä en halua sinulta ihannointia tai huomiota, vaan keskityn siihen, mitä mä voin antaa. Mä voin antaa huomiota, mä voin antaa ymmärrystä. Minä voin antaa
aitoa rakkautta, rauhaa. Tämä on aika syvällinen asia. Siinä on hyvä pysähtyä ja miettiä, otanko minä jossakin tilanteessa vai annanko. Ja tämä on sitä todellista hyväntekeväisyyttä. Ja me voidaan antaa kolmella tavalla, tehdä sitä henkistä hyväntekeväisyyttä. Ja se on ajatuksin, sanoin ja teoin. Niin tätä me voidaan tarkastella, kuinka, mitä mä voin antaa, koska siitä hyötyy minä välittömästi, tämä on henkinen totuus, ja siitä hyötyy kaikki muut. No olipa ihanan selkeästi esitetty ja tosi inspiroivasti, että sieltä ulkopuolelta tulee sitä väliaikaista, hetkellistä onnellisuutta, mutta siitä antamisesta tulee sitä pysyvää. Ja siinä mielessä pikaonnellisuutta, että sen todellakin niin kuin kokee välittömästi. Ja puhuit siitä deiti-jumalattaresta, joka on kädet koko ajan auki ja avoinna ja antamassa ajatuksin, sanoin ja teoin. Niin mitä se nyt tarkoittaa sitten ihan tavallisen ihmisen arjessa? Mainitsikin tuossa sitä, että voi antaa huomioon, voi antaa ymmärrystä. Mutta mitäs nyt sitten, jos niin kuin itsellä on esimerkiksi vaikka kova stressi päällä tai joku muu kriisi, niin toimiiko tässä niin kuin joku samanlainen mentaliteetti vai mitä niin kuin silloin pitäisi tehdä? Jos kerta se on se avain siihen onnellisuuteen, että annetaan muille, niin mitäs silloin, kun tuntuu siltä, että no nyt mä tarvitsen? No se oli hyvä, että toi tuon esimerkin, että jos on stressiä, kun sitähän yleensä tulee minä hetkenä hyvänsä, mutta me voitaisiin miettiä, että mistä se stressi tulee. Onko sulla esimerkkiä, joku hetki, mikä asia stressaa? Onko sulla käytännön esimerkkiä? No sitähän voi stressata vaikka, että on rahapula, että ei ole riittävästi vaikkapa rahaa. Mm-hmm. Sitähän voi stressata vaikka siitä, että on ihmissuhdeongelmia. Mm-hmm. Sitähän voi stressata siitä, että on liikaa töitä. Mm-hmm. Mm-hmm. Niin, no se lista on pitkä kyllä. Mutta mä ajattelin sellaista, että stressi tai ehkä vielä syvempi ahdistuksen tunne on masennus. Ja jos masentuneille sanotaan, että hyvä lääke on tehdä jotain hyvän tekeväisyyttä, niin masennuskuulema katoaa saman tien. Sitten me jäädään, jos voisi kuvitella silloin, on tietenkin, masennuksessakin on varmaan erilaisia tasoja, mutta ei huvittaisi mennä ulos ja kohdata ketään, mutta joku vie sitten, tuu tänne. Ja on kuullut, että ihmiset silloin sanoo, että huomaa, että joku muu on lahjoittanut tietenkin ehkä ne ruuat tai tavarat, mitä siellä hyväntekeväisyydessä annetaan. Tai jos mä oon itsekin lahjoittanut jotakin. Mutta nyt mä lahjoitan omaa aikaani siihen, että mä menen antamaan. Ja mä huomaan sen, että ihmiset tulee iloiseksi siitä, että mä annan. Ja toisaalta ihmiset usein sanoo, että ne huomaa myös, että jollakin on vielä huonommia asiat kuin itsellä. Mä en tiedä, onko tämä hyvä asia vai ei, mutta se ehkä tuo semmoista isompaa perspektiiviä, että ne mun ongelmat ei ollutkaan niin isoja. Monesti joku stressi voi kadota ihan siitä, kun me verrataan johonkin toiseen, että toi on niin rauhallinen, vaikka sillä on tommonen noin vaikea tilanne, niin mitä mä kitisen näistä omista asioista, ja se voi mennä ihan sellaisellakin ohi. Mutta se on kyllä ihan totta, että ihan omasta kokemuksestakin voi sanoa, että silloin kun mieli on vähän matalalla ja sitten kun tulee se hetki, että esimerkiksi vaikkapa justiinsa näiden sanojen kautta jakaa tätä henkistä tietoa muille, niin se on jännä juttu. Siinä ei mene kovinkaan kauaa, kun se mieliala kohoo. Joo. Koska kun sitä niin kun ajattelee niitä onnellisia, hyviä, totuudellisia ajatuksia, niin se on vähän semmoinen niin kun positiivinen pakko ajatella oikein. Joo. Niin se kohottaa sen oman tilankin heti. Se on ihan totta. Ja ajatukset, sanat, teot ja ihmeellistä on se, että vaikka välillä tuntuu, että ei ole mitään annettavaa. Mutta kun sä vaan aloitat antamisen, niin se huomaatkin, johon mistä se löytyy. Ja meillä jokaisella ihmisellä on valtava aarrearkku oikeasti
antaa. Ja täällä meditaatiokoulussa, niin mehän opiskellaan joka aamu, meillä on kivaa keskustelua, mietitään ja hiljaisuudessa pohditaan. Ja meille tämä henkinen tieto, niin ne on oikein henkisiä timantteja. Ja kun niitä oikein yhdessä mietitään, että miten se näkyy käytännössä, niin silloin ne on oikein eläviä timantteja, tuntuu, että voi antaa oikeasti jotakin. Ja toinen sellainen, kun tuntuu joskus, että ei ole, eihän tämä ole niin mitätöntä, mitä mä annan. Ja täällä Brahmakumariksessa, niin tämähän on hyväntekeväisyysjärjestö, missä kaikki meidän opettajat opettaa ilmaiseksi. Ja me ollaan sieltä bisnesmaailmasta, niin ainakin minä ihastuin niin siihen, että kerrankin saa oikeasti antaa sydämestä. Että siinä ei ole mun oma agendaa, että mä saan jotain rahaa tai jotakin. Ei, vaan ihan se tuntuu niin aidolta, että mä voin antaa sydämestäni. Ja todellinen antaminen antaa ilman ennakko-odotuksia. Se jätetään muille ja suuret opettajat on opettanut meille, että sen jälkeen kun sä annat, mitä sä annat, niin istut meditaatiossa ja lähetät hyviä ajatuksia. Eikä niin kuin, että no puhuinko mä hyvin. Että sä et ota yhtään mitään. Niin antaminen on kyllä todella, todella ihanaa ja monen tasolla me voidaan antaa. Toinen esimerkki, minkä haluaisin kertoa, kun me mennään, meillä on tämmöisiä ihania retriittikeskuksia, missä me ollaan Ellan kanssa paljon käyty kansainvälisissä retriittikeskuksissa ja Suomessakin me ollaan pidetty erilaisia retriittejä, missä huolehditaan siitä, että on ruokaa ja meille kokataan ja sitten me voidaan meditoida yhdessä ja kuunnella näitä luentoja ja se tuntuu oikein semmoiselta hemmotteluhetkeltä, kun tämmöiseen paikkaan menee ja sieltä löytyy sitten laatikko, minne voi lahjoittaa. Näillä retriiteillä ei ole hintalappua. Joskus kysytään, mitä se maksaa ja jossakin voidaan sanoa, että okei, nämä on kulut, mitä ruoka voi maksaa tai jotakin, tai paikan kulut on tällaiset. Ruokaan ei kai ikinä laittaa hintalappua. Mutta kumminkin niin kysyisin, että no minkä verran ja että joo, että nämä voi sitten, mitä teillekin on lahjoitettu näihin retriitteihin, voitte viedä pääpaikalle ne lahjana. Sanoit, että tässä on niin vähän, että ei tämä oikein mitään. Niin arvo, mitä mulle sanottiin. No. Vie vaan, vaikka se on vähän, laita kirjekuoreeseen, että se virta menee oikeaan suuntaan. Ja sitten karma muuttuu. Välillä ne oli isompia ne kirjekuoret, mutta se oli ihana, että semmoinen, että opetettiin, että vaikka se olisi vähän, niin anna se. Eikä niin kuin, että onko tämä hyvä tai eihän tämä paljon. Niin. Aika ihana esimerkki ja sillähän tavalla juuri, että niistä pienistä puroista syntyy suuri virta. On. Ja siitä tulee myös tapa. Mm. Ja olen huomannut, että on aika kuosi, että meillekin lahjoitetaan enemmän. Ihana viedä jonnekin, missä myös käytetään se ihmisten, niin kuin, voisiko sanoa, palvelemiseen tai tuomaan hyvää. Tuomaan niin aitoa onnellisuutta, kuin vaan voidaan näillä meditaation keinoilla keksiä. Joo, nyt olet puhunut paljon siitä antamisesta ja auttamisesta ja lahjoittamisesta. Niin mitä sitten, kun välillä myös väsyy antamiseen, niin mikä silloin menee pieleen? Tasapaino on mennyt pieleen, koska tiedetään, että hoitoalalla olevat henkilöt, niin heidän keskuudessaan on kaikkein suurin burnout. Ja hoitoalalle tietenkin hakeutuu henkilöt, jotka ovat huomaavaisia, empaattisia ja välittävät muista. Ja haluavat auttaa muita, mutta ovat unohtaneet itsensä. Ja tässä on sama asia, vaikka puhutaan tämmöisistä hienovaraisista henkisistä asioista, niin täytyy myös muistaa, että itseään pitää ravita. Siinä täytyy olla tasapaino ja meillä on ihana lause, että self-service is also service for others. Silloin kun mä pidän itsestäni huolta, silloin mä pystyn oikeasti antamaan myös muille. Ja tietenkin nyt puhuttiin tasapainosta,
muiden huomioiminen ja itsensä huomioiminen. Mutta jos mä en huomioi itseäni, sit mä itse väsyn, siitä tulee se väsymys. Ja rakkaushan on kaikille, niin mun täytyy antaa myös sitä rakkautta itselle. No voisitko kertoa vielä lisää tuosta itsen huomioimisesta, koska näinhän sitä sanotaan lentokoneessakin, että kun tulee onnettomuus tai joku sellainen vaaratilanne, niin ensimmäisenä se happinaamari pitää laittaa nimenomaan omille kasvoille. Sitä ei saa laittaa lastensa kasvoille. Niin kertoisitko vielä vähän lisää siitä, että mitenkä nyt itsestä pitäisi pitää hyvää huolta, jotta olisi mitä antaa sitten muille? Meillä on itse asiassa paljon annettavaa, koska sielun se perimmäinen olemus, mikä meditaatiossa tuo meistä esille, niin se on antaja. Se on niin kuin aurinko, jossa on valoa, siinä on rakkauden lämpöä, siinä on onnellisuutta, ne on luonnollisia. Ja jos ne ei tule meistä ulos, niin kuin lapsikin, lapsi on terve silloin, kun se leikkii, niin silloin kaikki on hyvin, kun hän on siinä iloisuuden tilassa. Mutta jos meistä ei tule ulos onnellisuutta ja rakkautta ja rauhaa, vaan ehkä tulee kiukku, pettymys, masennus, niin silloin siellä on joku blokki. Joku blokki, joka on esteenä sille, että me ei olla omia itseämme. Me ei olla omia itseämme silloin, kun me ollaan kiukkusia tai jotakin, mutta nyt ei pidä syyllistää itseään siitä, että ollaan happamalla tuulella tai meillä on ikävä päivä. Ei missään nimessä, koska sehän vie meitä vaan enemmän pohjalle. Se on niin kuin vikatikki. Vaan päinvastoin, silloin annetaan itselle lempeyttä ja hitaasti pysähdytään ja mietitään, mistä tämä on viesti. Mitä tämä viestittää? Se ei välttämättä heti näy, mutta kunhan mä muistan nää, että en syyllistä itseäni, en tunne häpeää, niin mä pääsen enemmän sinne juurisyylle. Mikä se on, mikä tässä on epäbalanssissa? Ja se on sen jälkeen helppo korjata. Meditaatio on siitä ihana, että se poistaa kaiken sen ulkoisen kiireen, semmoisen pyörityksen, joo täytyy tehdä näin, mun pitää olla tällainen. Kaikki ne siinä meditaatiossa hiljenee ja tulee esille se. Mä tykkäisin tänään käyttää tätä sanaa se jumalainen minä. Meissä jokaisessa on semmoinen enkeli minä. Ja se tulee esille siinä hiljaisuudessa. Ja kun meillä on meditaatiotekniikka, missä me nähdään itsemme sieluna, ja sielu on yhteydessä valo-olentona korkeimpaan valo-olentoon, niin nyt meillä on kaikkein puhtain energia käytössä. Ja tässä energian tilassa niin asiat vaan selkiytyy. Ne voi olla hyvin yksinkertaisia, ne vastaukset, mitä pitää tehdä missäkin tilanteessa. Totta. Ja tuleepa mieleeni Dadi Gulzar, joka on jo edes mennyt, mutta jotkut teistä on saattanut hänet tavatakin. Ja muistan kerran, kun oltiin siellä Brahmakumariksen pääpaikalla Rajasthanissa, Madhubanissa. Ja Dadi Gulzar sairasti pitkään. Hän oli hyvin vanha silloinkin, oliko keho 90-vuotias tai jotakin tällaista. Ja muistan, kun eräs sisar tuli sieltä häntä hoitamasta. Ja hän oli ollut pitkään sairaalassa ja siellä oli rankkaa puuhaa, että ne Intian sairaalat on vähän erilaisia kuin meillä täällä Suomessa. Ja sitten juttelin tämän sisaren kanssa, joka sieltä tuli, ja se oli hämmästyttävää. Hän oli niin iloinen, hän oli niin täynnä keveyttä ja kysyin, että sähän on ollut yhä vuorossa siellä ja sehän on ollut tosi rankkaa duunia, että miten ihmeessä sä oot tossa kunnossa. Ja hän sanoi, se oli hänelle kuin retriitti. Eli tämä Dadi Gulzar, niin hän sillä omalla olemuksellansa, niin hän värähteli sitä keveyttä ja onnellisuutta ja kaikkea. Että se voimaannutti siellä lääkäreitä ja ihan kaikkia. Niin haluatko tähän kommentoida jotakin? Semmosta ihana käytännön esimerkki, että me voidaan antaa jopa silloin, kun ollaan niin kuin fyysisesti tosi huonossa jamassa. Että se on se henkinen hyvinvointi, mikä on se juttu.
Joo, ihana kun toi tuon esimerkin, koska se todellinen antaminen, kaikkein voimakkain antaminen on meidän ajatusten kautta. Ja haluaisin nyt teiltä kysyä ja Ella sinulta myös, jos annan kaksi esimerkkiä. Meet huoneen, missä on henkilö, istuu hän tuolilla tai makaa sängyssä, jos hän on sairaalassa. Mutta henkilö, toinen henkilö, kumpikaan ei sano mitään, mutta tässä huoneessa toinen henkilö, hänellä on negatiivisia ajatuksia sinusta. Se ehkä näkyy silmistä, ehkä ei, mutta se ehkä tuntuu siinä energiassa ja sitten sä ajattelet mielessä, että mä en halua tota, mä haluan jonkun muun tähän huoneeseen. Ja toinen henkilö, kun meet huoneeseen, se näkee sinussa hyveitä. Ja ajattelee, että mikä onnen Pekka hän on, kun sinä tulit tähän huoneeseen. Niin miten nämä kaksi energiaa vaikuttaa meihin? Siis vaikuttaa tosi paljon, että kyllähän sellainen on henkinen lahjoittaja, joka niin kuin pystyy kaikissa tilanteissa olemaan se antaja, eikä muuttuu ottajaksi. Mm. Ja Daddy Kulsaari, joka oli meidän senioriopettaja, Dadihan on vanhempi sisar, hän todellakin oli siinä omassa kauniissa itsekunnioituksen tilassa ja kunnioitti kaikkia. Ja näki muissa jotain niin kaunista, että se tuntui niin kohottavalta olla hänen seurassa, koska hän näki sinussa jotain sellaista, mitä sä et itsekään näe. Niin se vaan se energia tuntui. Ja muistan, meillä oli Suomesta tämmöinen kanadalainen kiropraktikko, joka kävi hoitamassa häntä, niin hän sanoi, se oli silloin, kun hän oli näitä 90 jotakin, voitte kuvitella, että keho on jo vähän jo nähnyt kilometrejä, niin hän sanoi hyvin, että kun hän tuli, niin oliko hän joku selkä häneen päin tai jotakin, että oli vähän näin kuin kyyryssä tämä sisar. Mutta sitten hän sanoi, kun hän näki ne kasvot, se oli niin kuin valomajakka. Sanoi, että siis silmistä tuli niin kuin valo. Ja kyllä me tiedetään, että se on meidän jokaisen todellinen olemus. Ja meditaatio ja Rajyoga-meditaatio on se, että me tuodaan esille se ja me harjoitellaan sitä, että ne on niin kuin meissä se kauneus ja me nähdään muissa myös se kauneus. Joo, toi oli ihana käytännön esimerkki, koska nimenomaan, koska monesti me ajatellaan, että se antaminen ja lahjoittaminen, niin se on juurikin sitä fyysistä. Ja fyysiseen antamiseenhan voi keho väsyä, mutta just se, että se todellinen aito antaminen, niin se ei koskaan väsytä, koska se tulee siitä sisäisestä olemuksesta. Niin mitäs nytkin te sanoisit, että milläs me nyt saadaan semmoinen muskeli, että muskeli kasvatettua, että jaksaa koko ajan antaa sillä hienovaraisella tasolla? Tämän päivän maailma opettaa meitä ottamaan. Minkä tahansa sanomalehden aukaisee, niin nehän ehdottaa, tai joku mainoslehtinen ehdottaa, kun otat tämän, että ota minut, niin tulet onnelliseksi. Et meidät on opetettu siihen, että pitää hakea ulkopuolelta onnellisuutta. Ja voi olla, että se lapsi ei ole välittänyt niistä uusista polkupyöristä ja kaikista niin kauheasti, mutta ajan myötä, kun me vaan tehdään sitä, että me otetaan ulkoa puolelta sisälle, niin se on saanut uinuvaan tilaan sen meidän luonnollisen sisäisen antajan. Ja sitten me nähdään joku kuva, en tiedä, onko tämä vähän klisee, mutta ehkä sulla on parempi kuva siitä, mutta me nähdään kuva vaikka afrikkalaisista lapsista, joilla on joku auton pyörä ja tikku, ja ne on niin onnellisia, kun ne leikkii sillä auton pyörällä ja tikulla, tai ne vaan tanssii jossain mudassa. Ja me ihmetellään, mitä niillä on, mitä meillä ei ole? Mitä niillä on, niin on ollut vähemmän sitä vääränlaista tarjontaa. Ja tähän väliin on myös tärkeää sanoa, että ei ole mitään vikaa tavaroissa, mutta se, että mä tuun riippuvaiseksi siitä ja mä opetan itseni siihen, että mä tarvitsen näitä. Et sisällä on se, että mä tarvitsen niin vähän ja mulla on niin paljon annettavaa. Sellainen on onnellinen. Sanotaan, että ei se ole onnellinen, jolla on paljon, vaan se, joka tarvitsee vähän, on onnellinen. Hmm.
Kuulostaa hyvältä käytännölliseltä reseptiltä. Olisiko nyt hyvä hetki pienelle onnellisuusmeditaatiolle? On hyvä hetki pienelle onnellisuusmeditaatiolle, mutta yhden asian vielä sanoisin. Kun puhuttiin pikaonnellisuudesta, niin tässä ja puhuttiin paljon hyväntekeväisyydestä, niin on sellainen onnistumisen salaisuus. Ja se on, että tehdään välittömästi. Jos joku hyvä asia, niin tehdään välittömästi. Se on, jos haluat tehdä hyväntekeväisyyttä, ja nyt me puhutaan tämmöisessä suuremmassa mittakaavassa, kun sä oot oma itsesi sielutietoisena, niin silloin me tehdään automaattisesti hyväntekeväisyyttä itselle ja muille. Mutta tee se välittömästi. Älä mieti, aloitanko mä huomenna tai ehkä hetken päästä. Se on sama niin kuin jos mä lahjoitan, vaikka mä ajattelen, että mä annan tästä 100 tähän hommaan. Ja jos mä teen sitä heti, niin hetken päästä, no ehkä 50 riittää, että mä tarvitsen johonkin muuhun sen toisen 50. Jollain lailla epäilykset ja aika vie semmoisen hyvän hedelmän siitä hyvästä menestyksestä. Mm-hmm. Et menestys on taattu, kun me vaan laitetaan heti käytäntöön, eikä siirretä, että joo, joskus myöhemmin tehdään sitten näin. Ja mä aloitan meditaation joskus myöhemmin. Sanotaan, että ykköspalkinto tulee siitä, että se on heti. Mm-hmm. Ja se oli tämän Pramukbareksen perustajan erityishyve. Hänellä oli tällainen slogan, sanonta now or never, nyt tai ei koskaan. Hän teki kaiken heti. Hän oli timantti jalokivi kauppias ja kun hän näki, että tällainen asia tuo hyvää koko maailmalle, hän voi olla instrumentti tuomaan oikeita asioita koko maailmalle, hän lahjoitti välittömästi koko omaisuutensa tähän asiaan. Muu yhteisö ajattelee, että se on ihan kahjo, tai mitä sille on tapahtunut, että nyt hän rupeaa opettamaan tällaisia asioita, mutta me nähtiin, että se välitön hyväntekeväisyys niin on tuonut valtavan upean hedelmän, ja tänä päivänä on miljoonia, jotka opiskelevat meditaatiota ja vievät sitä eteenpäin. No niin, no nyt sitten ei muuta kuin välittömästi laitetaan asia käytäntöön, eli joskin te johdatat meidät siihen onnellisuuden sisäiseen kokemukseen, niin me voidaan lahjoittaa sitä välittömästi koko maailmalle. Aloitetaan tämä meditaatio sillä, että istutaan mukavasti ja hengitetään syvään ja rauhallisesti. Varsinkin kun on ollut paljon puhetta ja paljon tekstiä, mitä ollaan ajateltu, niin on hyvä pysähtyä hetkeksi ja olla vain tässä hetkessä. Olen läsnä. Voin sulkea silmät hetkeksi. Pian aukaistaan ne silmät, mutta pidetään silmiä kiinni ihan vain hetki. Voin aukaista silmät ja tämä meditaatio ohjataan sanallisesti. Tämä on niin kuin meditaatiomatka. Tämän matkan aikana ainoa mitä tehdään on, että kuunnellaan ja retoudutaan. Voitte tarkistaa, että jalat ovat tukevasti maassa ja jalat ovat rennot. Kaikki lihakset jaloissa rentoutuvat. Vatsa rentoutuu, olkapäät, kädet on sylissä ja niska on rento, kasvolihakset rentoutuvat ja juuspohja rentoutuu. Koko keho on rento ja nyt tuon huomion sisäänpäin. Kohdistan ajatukseni otsan keskelle, pisteeseen, joka on silmien takana. Näen itseni pienenä pisteenä. Ymmärrän, että tämä fyysinen keho on instrumentti ja minä olen sielu, valolento, ikuinen, kuolematon, valolento,
sielun ominaisuudet ovat lempeä rakkaus, viisaus, sisäinen voima, tyytyväisyys, puhtaus. Jokainen sielu alkuperäisessä tilassaan on hiljaisuuden, rauhan, rakkauden olento, onnellisuuden olento. Ja tämä tarkoittaa sitä, että oikeasti en tarvitse onnellisuutta ulkopuolelta, vaan minä olen onnellisuus. Jos sielu voitaisiin laittaa mehukoneeseen, niin ne aineet, mitkä sielusta tulisi, niin ne ovat rakkautta, ne ovat onnellisuutta, ne ovat rauhaa, viattomuutta, viisautta. Minä, sielu, olen onnellisuus. Mielessäni menen kaiken tämän materiaan maailman toiselle puolelle. Hiljaisuuden maailmaan. Rauhan, tyyneyden mereen, valomereen. Tuo rauhan meri on kaikkien todellinen koti. Kun mielessä matkaan kotiini, automaattisesti päästän irti tästä maailmasta. Maailmasta, materiaan maailmasta, joka on jo vanha maailma. Voin unohtaa sen hetkeksi. Koen tuon vapauden, koen keveyden. Riippumattomuuden. Ikään kuin kelluisen rauhan valomeressä. Ja sallin tämän suloisen rauhan ympäröidä olemukseni. Kokemus alkuperäisessä kodissani antaa minulle hienovaraisen muiston, kuka minä olen oikeasti. Alkuperäinen sielujen koti antaa minulle muiston myös korkeimmasta sielusta, valolentona, rakkauden lähteenä. Tämä kaunis energia, lempeä, rauhallinen energia, muistuttaa minua siitä, kuka minä olen. Minä, sielu, olen rakkaus. Minä, sielu, olen rauha ja voima. Sielussa on väsymätöntä voimaa.
tämä hiljaisuuden kokemus. Lataa sisäiset henkiset akut. Niin kuin olisin levännyt jossain hyvin puhtaassa energiassa. Tämä energia virkistää, puhdistaa, uudistaa. Tästä tyyneyden tilasta, kun tulen takaisin tähän hetkeen, olen rauhan tilassa. Tyytyväisyyden tilassa. Tiedän, että minulta ei puutu mitään. Minulla on jo kaikkea. Olen henkisesti varakas ja rikas. Minulla on rakkautta ja onnellisuutta. Kenenkään ei tarvitse myydä minulle muovista rakkautta tai paperista onnellisuutta, vaan minulla on jo. Nämä aidot ominaisuudet. Ja kun tulen tähän fyysiseen maailmaan, fyysiseen kehoon, olen niin kuin vieras, joka vierailee fyysisessä maailmassa. Ikuinen, kuolematon, onnellisuuden olento. Se on todellinen olemukseni. Tästä rauhantilasta on helppo ymmärtää, jos koen surua, pettymystä, pelkoa. Se johtuu siitä, että olen samaistunut fyysiseen olemukseeni. Fyysinen kehoni on väliaikainen ja sillä on tarpeita. Ja toki pidän hyvää huolta fyysisestä kehosta, mutta muistutan itseäni siitä, että itse olen aina turvassa, sielu on turvassa, sielu on peloton. Sellainen, joka on tässä turvallisuuden tilassa, voi aidosti rakastaa. Pelot ja pettymykset ovat niin kuin blokkeja tälle luonnolliselle rakkaudelle. Poistan turhat blokit ja annan valon ja rakkauden loistaa. Minä, sielu, olen rauha. Om. Shanti. Kiitos. Se oli todella kevyt ja onnellisuutta lisäävä meditaatio. Löydettiin se onnellisuuden lähde sisimmästämme. Haluaisitko tähän loppuun vielä sanoa jotakin? Meditaatio, Rajayoga meditaatio on sen takia niin toimiva ja dynaaminen, koska siinä sielutietoisessa tilassa, niin kuin meditaatiossa olemme siinä, niin sielu on automaattisesti yhteydessä korkeimpaan. Ja korkein on aina tässä puhtaassa tilassa. Niin se on se, joku on sanonut kivasti, että se on niin kuin sähkömiehen työtä, että yhdistetään kaksi johtoa ja silloin saadaan virtaa, niin tämä yhteys puhtaaseen korkeimpaan sieluun antaa virtaa sille puhtaalle minelle. Niin, ei muuta kuin pidetään nämä johdot siis yhdistyneenä ja ei muuta kuin jatketaan tätä meidän onnellisuuden lahjoittamista ja antamista ja ainakin sen harjoittelemista. Ja huomioidaan, että miten se vaikuttaa meidän omaan mielialaan ja tuntemuksiin, kun me ollaankin siinä antajamoodissa
sen ottajamoodin sijasta. Ja muistetaan se, että se on se meidän luonnollinen olotila. Olla niitä antajia, olla niitä deitijumalattaria, jotka antaa ja antaa. Joten kiitoksia kaikille sunnuntai-luennolle osallistujille ja lämpimästi tervetuloa. Meillä on joka ikinen sunnuntai-luento. Meillä on vierailevia luennoitsijoita, on ulkomailta, on suomalaisia ja vaihtuvia teemoja. Ja meille voi myös ehdottaa joitakin teemoja, mistä te haluaisitte kuulla. Joten laittakaa ihmeessä viestiä tulemaan myös tänne päin. Kiitoksia kaikille ja nähdään taas. Nähdään. Moikka!